tässä vuorossa vähän kynsilakkataiteilua, nimittäin Lumenen Natural Code kynsilakkojen avulla. Eli kyllä, jos muistatte sen mun aiemman kynsilakkatutoriaalin, niin Lumenenhan innostui siitä niin, että halusi, että teen uuden, koska he ihastuivat minun taidoistaan ja ovat jopa harkinneet, että palkkaisivat minut tekemään heille näitä stylauskeikkoja. Joo, kyllä varmasti. Tänään meillä on vuorossa semmoinen iloisen jouluinen kynsituto. Jessi, koska me taitellaan kynsiä, niin me tarvitaan asianmukaiset kynsitaiteluvälineet. Yeah. Jotka on Jannella mukana. Kyllä, ja mä en oikein tahtonut löytää mitään sellaista kauhean hyvää, niin mä sit tällaista löysin. Eli ammattilaisilla ammattilaisvermeet, eli talouspaperirulla ja ananas. Mutta eiköhän siis aloiteta kynsien tekeminen. Mä oon semmonen olo, että mä haluan aloittaa Suomen itsenäisyydellä. Koska oli itsenäisyyspäivä. Mä en tiedä, millä mä aloittaisin tästä nyt sitten. Sä veit sen kaikista kivaa. Mä aloitan taas kivalla glitter-värillä. Siis kato kuinka siisissä on läpinäkyvä. Cool. Näyttää vähän levältä. Kata sun naamaas ja sano sitten, mitä näyttää levältä. Miten voi floppi voi olla? Mun piti tehdä Suomen lippu, niin nyt mulla on sininen pohja ja valkoinen raita tulossa. Me ollaan laulettu vielä ollenkaan mun joulukalenterissa joululauleja. Mikä laulu lauletaan? Tuotko säästys? Mitä? I'm so... Tanttu. You are so embarrassing. You are so stupid, boy. And I love you. I love me too. Joulupukki, joulupukki, valkoparta. Silmä puhkii. Tässä on ilkeä. Eli nyt on kynnet meillä valmiit. Kumpi haluaa esitellä ensin? Minä. No mä arvan. Koska voittajat näyttää ääneen. Ei vaan häviäjät. Tässä on mun kynnet. Tässä on niinku tää Suomi ja sitten en muista ton toisen maan lippua, mutta ne kuuluu tälleen yhteen, koska ne on peukalot. Sitten mulla on tällainen superhieno glamour joulukynsi. Tää niinku kuvaa semmoista Paris Hilton joulua. Tässä on joulukuusi. Se on tommonen valkoinen muovikuusi, joka on hopeinen ja kimalteleva. Ja sit siinä on tollasia liiloja palloja. Näyttää rumalta Marimekon kuosilta. Sitten on tällainen oranssilla pohjalla oleva vihreä. Niin se kuvaa uuden alkua, koska se on tommonen taimi. Eli se on uuden vuoden kynsi. Sitten on tämmönen lehmäkynsi, koska joulun syödään suklaata. Ja sitten se kuvaa niinku lehmää, eli maitoa, eli suklaata. Mä ajattelin, että se kuvaa sitä, että mikä susta tulee, onko sä vedät sitä suklaata niin paljon. No susta tulee. Nyt voittaja kertoo, millaiset kynnet mulla tuli. Elikkäs, tässä ne ovat. Tässä keskarissa luonnollisesti on paha joulun henki, joka on tuollaisella vihalla siellä katsella, joka tulee kaikille ilkeille ihmisille. Tosi erikoista laittaa tommosia negatiivista ilmapiiriinä jouluaikaa. Mutta sitten sen jälkeen tulee tällaista keijumaista, talvimaista tunnelmaa. Sitten on vähän Halloween teemaa. En edes jaksa kommentoida. Ja sitten tässä on ehkä mun ylpeyden aihe. Katsokaa sitä, se olen minä. Se on niin sulainen. No se on kyllä aika hieno. Se on niin iloinen ja se hymyilee ja sillä on kasvot ja siinä näkyy sen luonne. Se on oikeesti, se on niin hieno. Ja sitten tässä on Valtteri. Sillä on toinen silmä musta sen takia, koska se on ilkeä. Ja tässä on paha joulunhenki, joka on tullut ilkeille ihmisille. Ja sit se tulee ja lyö kaikkia tyhmiä ihmisiä turpaan. Niin, sit sä löin nyt Valtteria. Näytätä mua. Ja sitten Valtterilla on musta silmä. Ainakin mä hymyilen. Niin, no sä hymyilet silleen. No, musta silmä, mutta sentään on Jannen hyvä joulukalenteri, missä saan olla mukana. Mikä armahdus? Äänestäkää parasta! Jos kirjoitatte sinne alas, että Valtterin kynnet on parhaat, niin sitten päästään osallistumaan kisaan. No siis itse asiassa tähän mun kanava, että mähän sit vähän niinku arvon sen voittajan. No ei oikeesti arvon. Mutta kansi silti äänestää mua, koska mä olen niin mukava ja kiva ja parempi kynsi
taiteilija, koska kattokaa sitä vielä, se on niin hieno! Tämä vie voiton, joten äänestäkää, että Janne, niin pääsette osallistumaan arvontaan, missä voitte voittaa nämä. Kaikki kynsiväkät. Halleluja, halleluja. Ja kynsiväkät itsellenne. Me nähdään huomisessa luukussa. Se on moro. Morjes!